leveälle se puhaltaa. Ja mä viitin zoomia vetää äärettömän pitkälle, kato sit se toi maisema häviää, niin Samuaa mene kentälle, älä silleen päin. Kovaa tää ei mene kyllä, mitä mä toivotan sinne lujempaa. Ihan kun olisi voimaa isommalla nousulla. Joo, mä luulen kyllä päästä paljon isomman nousun vaan tähän kokeilen sitten. Mutta ei oo aika hitaan. Mäkin ajattelin ihan samaa kyllä, että teho on niinku... Iskä mua janottaa. Joo, se laskeutuu, nyt täytyy olla vähän aikaa hissun. Mä sille keskittymisrauhan. Mutta mua janottaa.